Onks se se Onnu? Nyt sä kuuntelet mua ja kuuntelet kans tarkkaan. Me lähdetään nyt tänään illalla. Sä ja mä selkäseinää vasten. Minkä takia sä ylipäätään haluaisit lähteä munkaan johonkin? Sä et siis todella lähettänyt sitä tekstiviestiä, vai? Hermanni, mietin nyt, me ei edes tunnettu vielä sinua. Mä oon tosi pahoillani. Joskus mun päässä vaan napsahtaa ja mä en voi kontrolloida itteeni. Näin ei olisi ikinä koskaan milloinkaan saanut tapahtua ja mä oon tosi pahoillani, Taina. Hermanni, anteeksi, että mä puukotin sua saksilla. Ei se mitään. Mä taisin ansaita sen. Mutta kuka sen tekstiviestin sitten oikein lähetti? Mä haluun vaan pois täältä. Mä en jaksa enää salailla. Sami, mitä sä oot tehnyt? Oliko se yötä Hermanni? Joo, toimin. No mä satun saamaan tässä pari työkeikkaa tuolta Helsingistä, että se olisi semmonen muutaman yön reissu. Hyvä. Koska lähdetään? Mä menisin itse asiassa mieluummin yksin, että mä saisin ne työt hoidettua nopeampaa. Okei, selvä. Joo, mä menen varmaan tässä tavallaan jotain pakkaa. Söisikö se jotain? Mä syön varmaan siellä sitten. Kun mä tapaan siinä pari kollegaa, niin me mennään siitä sitten varmaan yhdessä johonkin. Okei. Mitäs mieltä tästä taulusta? Eikö se ole hyvin tässä? Joo, se on. Se on hieno. Sä lähetit sen tekstiviestin. Anna kun mä arvaan. Se parturitähti makaa koomassa. Koska te Berglundit et osaa pitää nyrkkäänne aisoissa, sä oot samanlainen idiootti kuin veljeski. Mä tiedän sut. Sä oot Valtteri Jokinen. Sami ulos otti sut, kun se teki niitä hommia. Sä et ole mitään muuta kuin koditon mies vailla minkäänlaista elämän päämäärää. Ja sun on parempi. Sun on parempi lähteä täältä pois. Mä lähden tänä iltana. Hyvä! Sä oot aiheuttanut meille kaikille niin paljon pahaa. Mä en halua enää ikinä nähdä sua. Mä oon poissa sitten vaan pari päivää tässä. Joo. Oot ilmeisesti siellä. Joo.
Sami, me vetää hulluja aikoja. Onks tapahtunut jotain? Mä joudun myymään parturi. Mua vaan ei ole varaa enää pitää tätä. Mä oon tosi pahoillani, Taina. Mut no, sä oot kyllä tehnyt kaikkes. Sä oot ollut tosi sisukas ja rohkea, mut kaikki loppuu aikanaan. Mä vaan en tiedä, mitä mä teen seuraavaksi. Mikä on seuraava askel elämässä? Eiköhän sulla ole tässä aikaa miettiä, että mitä sä oikeasti haluat tehdä. Sä oot oikeassa. Mut mun täytyy nyt jatkaa matkaa. Kiitti kaikesta. Kiitos itelles. Sä oot auttanut mua aina vaikeissa asioissa ja tukenut mua. Mut nähdään parin päivän päästä, kun sä palaat. Mitäs sun elämään oikein kuuluu? Ei mitään kummoisempaa. Entäs sulle? No, mä tässä aion lähteä täältä lopullisesti. Joten mä vaan halusin tulla toivottaa hyvää jatkoa. Miks sä lähdet? No, sä oit oikeassa. Mä oon liukas Sami, nyt ja aina. Älä häpeä sitä, mitä oot. Äläkä väitä niitä muisten mielipiteistä. Sen jos jonkin on oppinut. Toi, mulla on sulle ehdotus. Lähde mun mukaan. Kaksi yhteiskunnan hylkiöä, sä ja mä. Kiitos tajuksesta, mutta mä tän jäädä tänne. Mulla on hyvä olla, vaikka no ei sen sitä näytä. Mutta kuitenkin, mä tykkään mun elämästä ja elämän tyylistäni. Ei mitään velvoitteita. Sitten mäkin oon lähdössä hakeen. Siis, musta pitää tehdä tää jo kauan aikaa sitten. Sami, mitä sä teet? En mitään. Odota! Yritätkö sä kerjätä rahaa? Mitä tää on? Enkä mä vaan nollannut sua, Hermanni. Mulla on 25 senttiä. Sami, mitä tää nyt on? Tää on aivan naurettavaa. Kyllä mä olisin sulle lainannut, jos sä olisit tullut kysymään. Sä taidat olla vaan liian pelkuri, että sä uskalla pyytää apua, vaikka sä sitä selvästikin tarvitset. Mennäänkö nyt vaan kotiin? No ei mennä. Jokaisen täytyy tienata itse omat rahansa. Ja no, mä en tarvi sua. Mä en oo ikinä tarvinnut. Sami, kuuntele mua nyt. Sä tarvit apua. Ihan selvästi tarvit. Et ehkä multa, mut joltain ammatti-ihmiseltä. Ei tää Sami voi jatkua näin kauaa. Kato nyt ittees! Mä oon ajatellut lähteä. Lopullisesti. Sami, ei sun tarvi tehdä sitä. Ei peli oo vielä pelattu. Sä oot mun veli, enkä mä halun menettää sua. Idiootti. Mä vaan tarvin sun autoa, että mä voin lähteä jonnekin kauas. Itse sä oot idiootti! Kuuntele nyt ittees! Enkä todellakaan oo antamassa mun autoa. Luuletko sä, että mä aion kysyä sun mielipide tässä? Sami, mä oon huolissani susta. Sä tarvit apua. Enkä tarvi, usko jo. Mä tarvin vaan auton ja parikymppiä käteistä. Mihin katos se Sami, joka uskalsi unelmoida? Mut hylättiin, Hermanni, jo toisen kerran. Musta ei selvästikään tuu mitään kiinteistövälittäjää. Berglundit ei luovuta. Jos et ole sattunut huomaamaan, niin maailma ei selvästikään tahdo musta kiinteistövälittäjää. Mut ainakin mä yritin. Sami Berglund. Kiitos soitosta. Kuka siellä soitti? Mä sain apurahan oman yrityksen perustamiseen. Tää? Siis
Wow! Mutta toi... Mä haluan kysyä sulta jotain. Miksi sä olet tässä? No siis... Mä etin mun talon. Mun ystävät. Ihan vaan sen takia, koska mä pelasin. Ja joo. Sitten päästä lähtien mä oon ollut oman itseni heikä. Sä et tiedäkään, kuinka paljon mä voin samaistua suhun. Kiitti kaikesta. Tarkoittaako tää muuten nyt sitä, että Esbert on vapailla vesille? Mees nyt siitä. Tai no itse asiassa mä meen. Moi! Mä ajattelin tuoda sulle sieniä. Hermanni, sä olit tekemässä elämänsä isoimman virheen. Rauhoitu, mitä tapahtuu? Sami on lähdössä pois. Sen miehen kanssa, joka piti mua vankina. Voi ei. Meidän pitää estää sitä. Tiedätkö missä se on? Tiedän. Soita taksi, meillä on kiire. Soita nyt. Mä en oo tulossa. Mitä sä puhut? Totta kai sä olet tulossa! Sami ei tiedä mitä se tekee! Sami tekee itse omat päätöksensä. Emme voida ohjailla sen elämää ikuisesti. Jos Sami on päättänyt lähteä ja jättää meidät kaikki, niin sitten se tekee sen. Mä en menetä mun veljeni, en tänään. Samilla ei oo asiat hyvin. Me voidaan auttaa sitä enää, me ollaan tehty ihan kaikki. Sami pitää löytää itse itsensä, Hermanni. Mitä sä puhut? Totta kai me mennään! Soita se taksi nyt, me myöhästytään! Mä välitän Samista, mutta siitä asti kun me ollaan tuolla yhdessä, mun on ollut tosi vaikeeta. Meidän pitää päästä Sami menemään. Jos se niin haluaa, niin sit se lähtee. Selvä! Mä menen yksin! Taina, oo kiltti ja auta mua! Sami on tekemässä elämänsä isoimman virheen! Auta mua! Kerro! Mä kerron matkaa, meillä on kiire mennä nopeesti! Noniin, olen valmis. Minne mennään? En tiedä, mutta jonnekin kauas. Mut kuinka sä yritit tappaa veljes? Mä olin huumekierteessä siinä ja mä tarvittiin rahaa aika nopeesti. Joten mä ajattelin, että jos Hermanni kuolee, mä saan sen omaisuuden. Mutta onneksi niin ei käynyt. Onneksi en onnistunut. Mulla on motto. Viedään nämä aset loppuun. En mä paha ihminen. Et ole sitä jälkeen. Sun pitää vaan painaa liipasinta ja viedään asiat loppuun yhdessä. Thank you.
Taina, meidän on mentävä puhun Samille ennen kuin se tekee jotain peruuttamatonta. Mutta eikö se mies ole vaarallinen? Mun mielestä olisi aika soittaa poliisit. Taina, mun ja sun on puhuttava Samille. Se mies on vaarallinen ja se on ihan loistava manipuloimaan. Se on saanut Samin sen puolelle. Mä oon vaan parturikampaaja. Mä en oo mikään supersankari. Taina, tää on se hetki, kun sä voit ottaa uuden askeleen elämässä. Askeleen eteenpäin. Sä oot niin rohkea ja sä oot todistanut sen mulle. Me tehdään tää yhdessä. Okei, tehdään se. Mennään. Onko Samilla ase? Onko? Sami, laske asen nyt! Hetki on koittanut. Lopetetaan nää päivät. Kerran saman kirpas. Niin pahoillani. Sami, laske se ase! Ei sun tarvitse tehdä tätä. Me voidaan kävellä kaikki täältä kotiin. Yhdessä. Sami, on niin kiltti. Mä pyydän!